Kymmenkunta sekkaa. Liiku! Ampukaa! Aks pois! Kolme pois! Kaksi jäljellä, yksi jäljellä. Okei, meillä on voittaja. No niin. Tuo oli hyvä selustasuoja. Seuraava matka. Mä sain selville sinisen taktiikan, niin ne tulee, ne sanoo, että ne tulee kaikki oikealta. Sitten sitä kierretään kissa hiirileikkiä. Veli käy! Noin vaan, tapetaan koko joukkue kerralla. Tasa peli. Aika tason meni tuo. Tää vielä kumpi asu meistä. Ei, se meni aika tason. Siitä mä tähtäilin Santtua siinä.